Tervetuloa kaikille. Mä oon Ripolistiks. Ja tää on mun paluuvideo, koska ei ole pitkä video, koska mulla ei aikaa ja minä voisin, koska se valvottaa. Tänään ei näet mun pelikokeilua kaikista PlayStation 4 peleistä. Mutta ei kyllä esittelemään. Tässä on ensimmäinen Battlefield Hardline. Tää on vielä muoveissa. Tätä en pääs avaamaan. Ja tää on vielä muoveissa. Mulla on Xboxit tämäkin ja aika vaikea peli. Mutta hyvä peli silti. Sitten God 4. Mä en tiedä tästä mitään ja tää on vieläkin muoveissa. Kuten näette, tää on muoveissa vielä ja mulla on Pleikka 2 kittänyt. Sitten Watch Dogs 2. Miesin ostaa Xboxille. Oli muuten ihan hyvä peli. Sitten Watch Dogs 1. Ihan hyvä peli tämäkin. Mulla on Xboxillekin. Sitten Far Cry 4. Ihan hyvä peli. Meisin ostaa Xboxille. Sitten tämmönen kaupeli. Undown. Ikäviä on K18. Ei tämä onkin K18. Tätä en pääs kokeilemaan. Sitten Call of Duty Infinite Warfare. Näitä miksi tää pelasin verkossa. Jos on zombeja. Tässä on myös zombejakin. Mutta mulla on tätä. No en tiedä tästä mitään. Ihan hyvä peli tämäkin. Ja sitten Call of Duty Black Ops 3. Ihan hyvä peli mun mielestä. Mä olen joskus pelannut Xboxilla. Olen pelannut Xboxilla tämäkin. Sitten Advanced Warfare. Tää on 20. Tämä maksaa 20. GameStopista. Tätä en pääs pelaamaan vieläkään. Sitten The Walking Dead. Tämä maksaa 15 €. Tätä en pääsy pelaamaan. Sitten Battlefield 4. Ihan hyvä sotapeli munkin mielestä. Ja sitten Ascrid 4. Mulla on Xboxille tämäkin. Mutta hyvä peli silti. Sitten Killzone Shadowfall. Tämä maksoi 15 € GameStopista. Ja näyttää hinnan. Joo. Tätäkään en päässyt kokeilemaan. Sitten tulee mun paras Pleikka 4 peli. GTA 5. Tätä mä pelaan todella paljon. Mulla on Pleikkoonselle Xbox 360 Xbox tämäkin peli. Meidät ostaa Steam-kat PC:lle. Tää on mulla aivan vitu hyvä, perkele hyvä GTA. Tää on ihan muuten hyvä peli, mutta tätä mä pelaan todella mieluusti. Tää todella paljon. Tää on mun mielestä jo hyvä GTA. Sitten viimeisenä siirrytään noin NHL-peleihin. NHL 15. Ihan hyvä jääkiekkopeli. Sitten NHL 16. Tää on vielä muoveissa. Tän mä sain halvalla. Tää on vielä muoveissa. Tätäkään en pääs pelaamaan. Mulla on Xboxille. Mulla on Xbox One tämäkin peli. Sitten
No niin, sitten tässä on mun viimeinen peli N17. Tän pelin mä sain joululahjaksi. Tän pelin mä sain joululahjaksi. Ne on tykittänyt Xboxilla. Tää on tykittänyt Xboxilla. Tämä on se Xboxilla. Ja tuosta Play, no se tän pelin mä sain joululahjaksi. Mutta hyvä peli. Jep, siinä oli kaikki mun pelit. Sitten mä voin vielä tän, koska tää on paluuvideo. Koska mä en pitkä video, koska tää oli mun paluuvideo. Mä toivon videon tähän. Tuossa katsoitte. Mä toivon videon tähän. Ja muistakaa. Mä sano mitään. Silloin mun peli, kun kolmo pleikinois peleistä. Mä voin videon tähän, koska mä voin. Tää oli mun paluuvideo, mutta se on Borjens!